sangre, sani, sangre, sani, sangre, sani, sangre, sani. Hola amigos, Jupelis tässä moi. Elikkä nyt mä teen videota, todennäköisesti jatkaa tekemään videota niinkö tällä mun läppärillä. Mä sain jouluksi aika hieno uuden läppäri, joka pyörittää aika netisti asioita. Niin. Anteeksi vähän väsyyttä. Joo. Niin. Joo, mun pitäisi siivota kämppäkin tässä jossain vaiheessa, että mä en tiedä kuinka pitkä video tulee. Mutta niillä, jotka kahtoo mun videota, niin mä halusin aiheuttaa pienen what the fuck tyylisemmin fiiliksen tällä mun alkutunnarilla, elikkä artisti on Machine Head. Huomakkaan oikein hieno kansi. Albumi Antate Locust. Ja kappaleen nimi oli I Am Hell. Hyvät herrasväki. Mutta joo. Elikkä mä oon varmaan tekemässä tämmöstä 3 suppajaa erikoista. Ei kovin yleinen, mutta mä kiitän suppajani. Kiitos nöyrästi, oikein nöyrimmille. Sitten mä kiitän kaikkia katsojia, kommentoijia. Suoraan sanotaan, mä en saata puhua täyttä paskaa suuremmaksi osaksi tässä näistä videosta. Että saatan sanoa vahingoissa väärin asioita. Elikkä toisin sanoen, korjatkaa minua, jos olen väärässä. Tai sanon väärin. Ja tajuan vasta videosansa. En jaksa itse korjata itseäni. Elikkä näin. Joo. Mutta ehdotuksia ei ole liiemmin sadellu. I want you. Joo, elikkä sitä samuli. Mutta joo, elikkä mä saan tehdä siis oman mielen mukaan. Elikkä aloitetaan tämmöisellä helvetin hyvällä pelillä, jota mä oon jaksanut vetää tarinaa 2 tunnissa saa veettyä tämän läpi. Sama se, minkä taitoinen pelaaja on, niin tässä vetää tarina 2 tunnissa läpi maksimissaan. Elikkä tässä todennäköisesti mä, jos nyt oikein muistan, niin mä saattaa olla jopa niin, että 15 minuutissa, puolessa tunnissa pääsee todennäköisesti läpi. Elikkä joo. Elikkä tää on tämmönen peli kuin Way of the Samurai. Ja tää on hack and slash -tyylinen peli. Sijoittuu Japaniin, koska samurai, hei, hallo. Japani, samurai. Elikkä näin. Sitten tää on hauskaa. Mä nyt luuttaa tätä niinkö ihan suoraan. Elikkä tää on niinkö... Okei, täällä kyllä puhutaan totaalista potaskaa, mutta... Elikkä koe. Hämmästyttävä 3D-miekkataistelu. Elikkä... Joo, on tässä 3D-miekkataisteluita, mutta ne ei oo... No me liikke tässä puolesta hämmästyttäviä, mutta tää on vuodelta keppiä kivessä. 2002. Elikkä joo. Eli grafiikka nyt. Mä saatan jotain kuvaa napata tähän, en tiedä. Jos ei ole, niin googlettakaa vaikka The Way of the Samurai. Sillä saatte, että minkälaista grafiikkaa tässä on. Liikkeet on hyviä, että
Se ei niinkö yhtään halvenna tätä peliä. Mä oon pelannut paljon paskempi grafiikkaisia pelejä, mä oon rakastanut niitä. Elikkä otetaan nyt ne vittu taas. Mä taas julistan, tai... Miten se sanotaan suomen kielessä sana tukansa. Kumminkin tuputaan teille sitä, että... Legend of the Dragon, no, Pleikkari ykkösellä yksi maailman parhaimpia pelejä. Sä sanot. Ja se johtuu varmaan siitä, että mä en oo pelannut Metal Gear Solid yköstä Pleikka ykkösellä. Mutta se on niinkö roolipeleistä, joita mä oon pelannut, niin se on vieläkin ehdottomasti paras. Vaikka mä oon pelannut vittu 3 Final Fantasyä. Yhtä Game Boylla tai Advancedilla, se on 4. Se on, mikä se on, Final Fantasy 4 Advance. En minä tiedä, joku semmonen nimi oli. Sitten on 10 ja 13. 13 saa helvetin hyvät grafiikat, mutta se on vähän tylsä. Pitäis varmaan sekin, kyllä siinä on niinku tarina on hyvä, mutta siinä sitten on niinku samalla niinku mikä tahansa mun peli. Tai roolipeli. Niin kyllä siinä jossain kohtaa kyllästyttää, että se rooli, tai minulla ainakin allekirjoittanut, tylsistyy siihen, että esimerkiksi vaikka olet pelannut pari viikkoa tarinaa eteenpäin tai kehittänyt tai kumpaakin, niin kyllä siihen tylsistyy hieman. Ja se on sama juttu tässä, kun tässä on kerätä 2 tunnin tarina, että se on vähän vaikeampaa. Se pitää vaan sitten ottaa vaikeammat vaikeusasteet, jos haluaa niinkö oikein hyvän pelikokemuksen, mutta kyllä tässä menee, niinkö voi sanoa, että voi mennä parikin kuukautta tätä hakkaa. Ja syy on yksinkertaisesti se, että tässä on niinkö... Onko se niinkö... Sanotaanko sitä perhosefektiksi? Muistaakseni Tiltissä taidettiin sanoa niinkö tämmöistä, että tässä on niinkö... Monta erilaista tarinaa, mitä sä voit, että kaikki sun tekemiset vaikuttaa, että minkälainen tarina sulle loppujen lopuksi tulee, että muistaakseni sitä sanottiin perhosefektiksi ihan suomeksi, että en tiedä, vaikea sanoa. Että näin. Mutta kumminkin, niin tämä perhosefekti, jossa on niinkö 6 erilaista loppua, niin tämä niinkö aiheuttaa sen, että sä saat 3 loppua niinkö ihan siis siihen ei tarvitse aivonystyröitä. Ei tarvinnut munkaan miettiä mitään, mä vaan menin niinkö huviitti. Mutta sitten nämä 3 viimeistä. En osin sanoa 2 viimeistä, kun 2 viimeistä oli kyllä aika hauskoja. Sitten se 3. tai mikä on niinkö, eli 1 ja 6, ne on niinkö niitä kaikista hauskimpia yrittää saavuttaa. Kun se vaatii sen verran kikkailua, ja sitten tämä 2. oli sitten, joka vaati vielä enemmän kikkailua, mutta se ei ollut sitten taas niin yhtä vaativaa, että näin. Elikkä mulla menee, tai meni, puhutaan menneessä aikamuodossa, että meni kuukausi pelkästään, että vetää niinku tarinat läpi. Sitten kun tässä on 40 miekkaa ja pistejärjestelmä, niin... Paljonko niitä pisteitä piti kertoa?
kerätä, ja olisiko 4000-5000 pistettä, ja sä saat 50-500 normaalilla, kun vedät parin, että näin. Että kyllä siinä aika hyvin sai niinkö keräillä pojoilla. Sitten pojoistahan kertyy niinkö esimerkiksi paljonkohan pojoa tarvitsee, että sä saat 2 peliä. Että se on aika hauskasti toteutettu, että sulla on, sä joudut vetää tarinaa läpi, että sä saat 2 peliä. Anteeksi, mä oon nyt aika väsynyt, mun pitäisi vielä siivotakin. Sitten huomenna mennään ajoikkaisin nukkumaan, että saisi niinkö herättyä tarpeeksi ajoissa, kun vanhemmat tulevat käymään. Ja mulla on kyllä huone, niin tai niinkö kämppä. Anteeksi, olen tottunut sanoa, että huone. Niin kämppä on kyllä niin pommia, että mä kyllä siivoan koko yö energiajuomaa kittaan suihin. Ja pitäisi varmaan kohta lähteä kauppakin, että kerkeä käydä hakemaan saatana energiajuomaa. No ei sillä väliä, mutta kummiskin niin. Tässä on niinku positiivisia puolia, nyt sanottu negatiivisia puolia. Tää on niinku yksi ensimmäinen. Ja paskamäri, vittu mä rupeen puhumista, että ekaa peli, josta mä löydän negatiivisia puolia. Jokaisessa pelissä on negatiivisia puolia. Mutta tuossa negatiivisia puolia on tallennusjärjestelmä. 11 minuuttia on mennyt, no niin. Mutta joo, tallennusjärjestelmä. Pähkinänkuoressa. Elikkä sun tarinas tallentuu 3 kertaa koko kampanjan aikana. Ja ne on 3. Elikkä ensimmäisen kerran, kun sä meet tänne Rokkotsu-passiin, missä tää tapahtuu kaikki asiat. Ensimmäinen kerta. Sitten, mikä ihmettekojen jälkeen onkaan, niin toisen kerran vaihtuu liike päivästä illaksi ja yöksi. Sitten toisen päivän aamu on 3. kerta, kun tallentaa. Ja se toinen päivä menee putkeen ilman tallennuksia. Ensimmäisessä päivässä on se välitallennus, että ensimmäisessä päivässä on kyllä aika paljon niinkö tarinaa, että se on paljon pitempi kuin toinen päivä. Ensimmäisessä päivässä on niinkö sä voit käydä häätämässä satana ravintola, asukkaat, omistajat, sitten Afrosamuraita vastaan, pystykö taistelemaan, tai no pysty taistelemaan ensimmäisenä päivänä, tai sitten semmoista tiukkapipaa vastaan. Sitten siellä on 100 miehen haaste, mikä on hardilla aika huvittavaa. Mulla on tästä itse asiassa aika huvittava juttu, kun mä menetin mun parhaan miekka. Kuolessa menettää miekka, koska se ottaa ne. Niitä saa edelleen sitä tallennusjärjestelmästä, että mä en tainnut selittää tarpeeksi tarkasti, että sulla on niinkö se talletaan vaan siihen pisteeseen, missä sä oot, että jos sä tarinassa kuolet, niin sä menetät kaikki miekkas. Että se niinkö poistaa se sun tarinatallennuksen ja kulun, kun sä lataat sen tarinan. Mutta siellä niinkö jos säilyy ne profiili ja kaikki muut miekat, mitkä sä oot hankkinut, tai mitä sä et ottanut mukaan. Tää on niinkö se suurin miinuspuoli. Elikkä tarina, nyt tää mun tarina kertoo, että mä menetin mun parhaimman miekan, jossa oli helvetisti iskuja. Kato, kun tässä saa iskuja, mitä enemmän on tappele miekan kanssa, niin siinä oli helvetisti iskuja, helvetisti enuja, oliko se on niinkö bossitason miekka. Katsoketsu niminen. Niin. Siinä oli 999 plussaa enuja.
Ja se on maksimi, mitä voi saada. Ja sulla on kaksikertainen se health bar. Enut on kaksikertaiset. Että se oli kyllä aika näpsäkkä niin kuin hardilaisin. Mutta ja sitten iskukki oli aika hauska, niin kuin mahtavia ja tehokkaita. Että ei hardila, ei olisi mennyt millään toisella viekalla. Mutta sitten hartilla sajamiehen jumalisten haaste. Ei voi vittumaisempaa asiaa olla. Muutin valaistusta, kun rupesi näyttää siitä, että mulla on oikea puoli kalja ja vasen normaali, mutta joo. Häkiintä. Mulla kumminkin niin kumminkin niin sadan miehen haaste, sen vaikeustaso on hardi. Sitten tulee semmonen miekka vasta kuin Abashiri. Sillä on aika helvetin mahtava niinkö viimeistelyliike, vaan niinkö erikoisliike. Se on niinkö sen verran helvetin kova, että hardilla sulla menee lähemmäksi paljonkohan se on 1000. Mulla on yhdestä iskusta. Ja sitten kun niitä tulee 3 vasta. Ne ei voi, siis siinä ei voi taistella kuin 1-1 vasta, että uutta ei hyökkää. Mutta sitten vittumaisin tilanne on se, että kun tietetään se, että sä et saa hypätä sen erikoisiskun aikana, muuten saata tosumaan siitä. Niin ensimmäinen asia, mikä muuta tulee, että mä painan X ja hyppää se. Yritän väistää hyppäämällä. Kato omena, eikö appelsiinille. Jäitä. Mutta joo. Elikkä näin. Sitten se, sitäkö teki tarpeeksi useasti, niin jatkaa kanttu vei. Ja se ei tainnut olla kuin 50-60 kohdilla. Kyllä mä se on hardilla saanut pari kertaa läpi, mutta se on niinkö oikeasti haastavaa. Joo. Mutta joo. Ja sitten mitä muuta, no sä saat itse tehdä hahmon tässä, on nimestä, naamasta, kehosta, tai oikeastaan sulle annetaan 5 naamaa ja 8 pukua, plus sitten tämä opettajapuku, joka on sitten, saat se justiinsa silloin 5400 pisteessä, olisiko. Mä en muista, tästä on niin kauan kun mä viimeksi pelasin, että mä en muista niitä mun pistemääriä, että milloin mä sai. Mutta kummiskin, että näin. Mutta joo, ei ankuteta enempää siitä, mutta koska tää on tämmönen NS-Japani-spesiaali, niin otetaan sitten saatana se peli, mitä mä pelasin silloin, kun olin 1-6-vuotias ja asuin Helsingissä. Kummissäden kanssa pelattiin aika useasti. Äitin kanssa asui ja kummisen kanssa pelattiin. Se asui siellä vähän aikaa. Mutta joo, elikkä mitä me silloin pelattiin oli Tekke 3 ja nyt mulla on arvostelussa yllätys yllätys Tekke 4 ja Tekke 5. Ja puhutaan myös Tekke 3:sta paskaa, kun mulla on se emulaattorilla, niin mä oon sitä nyt vähän, ei oo kovin kauan aikaa siitä, että mä oon pelannut, mutta mitä mä aloitetaan vaikka ensimmäisenä, että vertailla, kaikkihan nyt tietää jumalauta, mitä Tekke on. Jos ei tiedä, niin mä selostan, että Tekke on tappelupeli, missä pitää saada toiseen tainoksi tyrmättyä. Kuten sanoin, mulla on suomen kielen smart vähän haussa. Taas vaihteeksi. Ja väsymyspukka, no. Mahtava. Mutta joo. Eikä Tekke 3, mitä siitä voi sanoa, se on mahtava, se on eeppinen. Ja se on mahtava ja eeppinen.
Ei, siitä ei oikein mitään muuta sanottavaa. Siinä on hahmos tai liikesarjat. Kaikki on niinkö, siitä niinkö alkoi se enemmänkin se Tekkenin todellinen luonne. Ja, tai se antoi täydelliset pohjat neloselle, vitoselle, kutoselle ja seiskalkkasi löysille kypille yhtokato, kotoneet on viito, kutoseet on kasi toisinto ja 20, peke 20, hoho. Plus tag tournament 1 ja 2 ja niin edelleen. Mä en edes tiedä kuinka paljon näitä on näitä Tekken-pelejä. Niko Street Fighteriakin on 4 asti ja sitten näitä mitä kaikkea on jo. Sitten on Mortal Kombat ja 9 minuossa tällä hetkellä. Plus sitten tämä en tiedä onko siitäkin jotain. Nohan sitä Mortal Kombat vastaa DLC-universe ja Tekken vastaa sakeli Street Fighteri. Street Fighteri taistelumekanismilla. Tai mekaniikalla. Mä olisin ehkä mieluummin halunnut Tekkenin mekaniikalla enemmän. Mä en niin Street Fighter-tyyppiä ole, tai harvemmin pelannut. Että se ei ole niinkö... se ei ole mun juttu, mutta ne, jotka tykkää siitä, niin ei siinä mitään. Mä ajattelin, että mä ostaisin jopa sen pelin ja kokeilisin, että minkälaisella pelimekaniikalla se oikeasti toimii. Mutta mä oon varmaan niin tottunut Tekkenin taistelumekanismiin, että mä en oikein siitä enää muuhun pysty muuttaa. Mutta joo, että joo, että Tekken 3:ssa on niitä liikesarjoja oikeasti ja hahmojahan siinä oli paljon enemmän kuin 4:ssa. Se oli niinkö, paljonkohan siinä olisi ollut muuten hahmoja? Mä en edes muista. Mä oon pelannut sitä aika vastikään, mutta mä en siltikään muista, että kuinka helvetisti siinä oli hahmot. Mutta siinä oli helvetisti. Sitten Tekken 4:ssa. Hahmot putoaa lähes puoleen. Mutta on siellä yhä mun lempparit, eli mäpä. Mun lemppari liikesarjat. No, Hovrang. Hovrang on oikeastaan melkein kaikki liikesarjat. Love. Marshall Love. Paul Phoenix. Sitten Mishima karate-tekniikat, eli se, että hyppii, pyörii helikopteria. Tai eihän se ole helikopteri, vaan se hyppää kerran, pyörähtää, sitten pyörii siinä maassa, potkii oikealla jalalla. Ja sitten se korkkiruuvilyönti. Plus sitten kaikki muut tekniikat, mitä mä en muista. Esim. Tsunamikikit ja niin edelleen. Ja sitten jos mä en mainitsisi Yoshimitsua, niin mä olisin ihan täyspaska. Mutta joo, onko siinä mun lempparit? Hovrang. No mä en tykännyt oikein sitä, että Jini ensin on Mishima-tekniikan käyttäjä ja sen jälkeen se ottaakin ihan tavallisen karate. Nimittäin 4:ssa tää muutos kusi ihan täysin. Siis sen liikesarjat oli aika helvetin keskeeräisiä. Sillä oli vaikea, tai no en mä tiedä vaikea, mutta vaikeampi ovnata kuin 3:n liikesarjoilla, mikä sitten meneekin kasuun, tai on niinkö kasuun omia liikesarjoja. Että jos se olisi Jin jatkanut sitä samaa tekniikoiden käyttöä, niin se olisi ollut, että oltaisiin periaatteessa ne 2 henkilöä oltaisiin voitu painaa vaan samaa muotta tai samaa semmoisen ruutuun, kun valitaan. Kolmiolla Jin ja X:llä kasua, koska liikkeet on täysin samat. Että sinänsä se on ymmärrettävä, että ne joutu muuttaa, mutta olisi jumalauta tehnyt niin siitä edes pikkusenkaan niin hyvä, että olisi voinut. Tai ainakin minulla. mä puhun nyt vaan niin omista kokemuksistani siitä. Jos joku on samaa mieltä, että se on, meni niin vähän persiteen 4:ssa, niin
ei ole koskaan varmaan kokeillut. Nimittäin nyt mä puolustan sitä. Nimittäin viitosessa se potki persoksia niin helvetisti se tavallinen karate-homma, bla bla bla. Siinä on aivan älyttömän mahtavia liikkeitä, että nelonen oli aika keskeneräinen jinin liikkeitä ajatellen, että ei muu. Että näin, mutta viitosessa se on niin saanut paljon paremmat tai jatkettu niitä liikkeitä yhä vaan paremmaksi. Yoshimitsullakin oli aika hienoja liikkeitä viitosessa. Sitten viitosessa nämä uudet hahmot, niin mä en harvasta mä tykkäsin. Harvasta uudesta hahmosta tykkäsin. Syy on ihan vaan se, että liikkeitä tuntuu puuttuvan aika paljon. Toinen asia, mikä on, niin kuin, jos ajattelee, niin kolmosessa, vitosessa ja kutosessa, kaikissa on samanlainen, täysin samanlainen taistelumekaniikka. Vittu, taistelumekaniikka. Että huomaatte, että mä oon väsynyt juu. Niin taistelumekaniikka. Että kun se on lajannut, ja siinä tulee, että ready, fight, sama tie. Että sä et pysty liikkuu ennen kuin se on sanonut sen fightin. Mikä sinänsä on aika paska tilanne, kun tekee kolmonen hajalla, niin ollut monta vuotta. Ostin nelosen ihan vaan sen takia, että tekee-sarja on helvetin kikässä. Niin kumminkin, niin Tekken nelosessa sä pystyt, siinä on, olisiko 2-3 sekkaa, 5 sekkaa, ennen kuin se sanoo se faikti, että sä pystyt sinä aikana liikkumaan vihollisen viereen pois, kierrellä sitä, mutta viitosessa, kolmosessa, kuutosessa, ykkösessä ja kakkosessakin muistaakseni on kai. Sitten, että ready, fight! Ja sitten taistellaan. Ja tuli ehkä paski imitaatio tekee fightista ikinä. Joo. Kummiskin. Että nelonen on, mä tykkäsin siitä, se on niinkö, se ei ole liian mahoton tää arcade tai tarina story battle kö viitosessa näissä on niin aika lailla mahoton vettä se viimeinen vastus Heihachi ise, muistan nyt nimeä tarkalleen, mutta kummiskin, niin se on aika mahdoton. Mä tykkään Hovrangista käyttää, niin, tai Hovrangia käyttää, niin sen potkusarjat ei oikein toiminut sitä vastaan. Ja mä oon huomannut kyllä, ettei kolmosessakaan, tyttäkään emulaattorilla pelannut, niin kolmosessa kyse on aika vaikeuksia tuottaa ne normaalit, nimittäin tää Hovrangin potkut menee aika korkealle. Ja se Hunting Half Kick on niin se on mahtava liike. Potkaise kolmesti keskelle vai ensin taisi olla keskelle korkea ja korkea. Ja jos se ensimmäinen osuu, niin sitä ei voi enää torjua sen jälkeen. Niin kolmasessa oli aika pulaasa, kun mä tykkään ottaa, pitää välillä etäisyyttä ja sitten tehdä hunting hawkin, nimittäin se kantama on niin mahtava. Että jos joku pelaa Hovrangilla useasti ja tietää mistä mä puhun, niin varmaan yhtyy siihen, että hunting hawk on yksi parhaat
stoppia ja paikillahan on kanssaliike, niin se on myös aika... Se on niinkö se helvetin mahtava liike. Ja puolet tunnin video taas vaihteeksi. Mutta joo, niin kumminkin sitten tämä viimeinen vastus viitosessa, mulla oli hoveran, niin etäisyyttä hunting hack ei oikein onna, potkusarja ei onna, mä en tiedä ollenkaan hoverangilla lyöntisarjaa, nimittäin muistaakseni ne, mitkä mä muun kahto, niin ne oli kyllä niin perseistä, pelkkää niinkö tavallista kaksoslyöntiä, että ei on niinkö muistaakseni mitään sen kummempaa. Tai pari semmoista hyvää breikkiä, tai niinkö breikkeriä, miten se sanoo. Iskee tarpeeksi patalle jotain keskellä, ettei pysty torjumaan tietyssä asennossa. Mutta joo, suurimmaksi osaksi mun potkusarjat osuu korkealle. Edi tai Kristi, kun mä sama hahmohan se on, paitsi että toinen on naispuolinen ja toinen mies. Niin Edi, capoeira, ei perkele sillä, se on niinkö nelosessa, jos sä osaat spämmiä Edillä, niin vittu sua ei kukaan voita, ei kukaan voita sua. Mulla velipoika, siis se on aika helvetin hyvä pelaa Tekkeniä, elikkä toisin sanoen, jos mä en ota Ediä, niin... No sanotaan nyt, että mä oon sen verran taikas pelaaja kummiskin, että mä pärjään 4 henkilöllä hänen 8 henkilöä vastaan. Eikä 4 vastaan 8, team battlea. Ja jos mä otan Edin, niin mä en tarvitko Edin. Toisaalta jos hänkin ottaa Edin, niin silloin mä oon kunnossa. Eikö se aika ilmiselvä? No, ja toisaalta on hänkin sitten niinkö turhautunut aika huomattavasti välillä ja sitten rupee spämmiin vaan sitä yhtä lyöntiä tai tavallista potkua, mikä on niinkö vittumaisia asia, mitä Tekkenissä voi tehdä. Se on, koska se on yksi toimimista tekniikoista ikinä. Se, että sä spämmät sitä tavallista raksipotkua tai ympyräpotkua tai tavallista lyöntiä 4 tai 3, niin se jo riittää voittamaan joku tämmösen, joka osaa niinkö helvetisti liikkeet. Yllätys, yllätys. Toinen vaihtoehto, että blokkaja ottaa sitten ottaa, jos hän rupee tämmöstä spämmiä tulla. Yoshimitsuhan on paras sinänsä, kun sillä on niin helvetisti otun ne liikkeet ympäri ämpäri keho. Mutta joo, ehkä mä oon päättänyt tarpeeksi näistä mun japani-aiheisista peleistä. Että joo, Masinheadi on mahtava bändi. Suosittelen kuuntelemaan, vaikka tuntuukin vähän what the fuck fiilikseltä tuo alku. Ja sanotaanko nyt, että jupetis kuittaa ja soronoo.